Terveys kuuluu päivää kaikille. Ja kaikille kuuluu kaikille hyvää iltaa, kaikille hyvää aamua, kaikille hyvää kattoa. Kattooko? Nyt vastaa Kalpa. Ja kävi vähän Kalpa sen nyt Jypille. Rotula hävitti Kalpalle, eli 1-4 hävitti oi peli. Ja oli vähän surkea peli, mutta puhutaan aika Kalpasta. Peli oli hyvä surkea peli, mutta ei nyt voi minkään peli. Oli vähän surkea Jypin kannalta. Jypillä ei nyt mennyt hyvin tuo peli sillä nyt sillä, että ei lähtenyt Jypillä hyvin nuo käytiin. On pelit lähtenyt hyvin käytiin tänä vuonna. Ravolla on yksi voitto ollut jo Ravolla, mutta sitten häviötä vähän on tullut lisää häviötä, mutta okei, mitä mahtaa tälle, hävitään, nyt on hävittyvää pelejä, mutta ei se mahaa minkään, mutta otetaanpa. Kalpa, nyt vastaa Kalpa, niin se on vähän semmonen, mitä Kalpa ei kävi Jypille nyt, että näin. Eli puhutaan Kalpasta. Kalpa pelaa aika hyviä peliä tässä. Kalpa pelaa Jyppiä vastaan. Okei, mutta okei. Kalpa pelaa aika hyvin pelaa Kalpa. Ja se pelaa niin hyvin pystyi Kalpa ja peliä. Eli ihmetellä, että tässä on. Niin tässä on mun tuo viisotti juttu. Mutta joo. Kalpa pelaa aika hyvin pelaa Kalpa. Okei, mutta Kalpa on hyvin Jyppiä vastaan Kalpa pelaa, mutta mitä mahtaa sille Kalpa pelaa hyvin Jyppiä vastaan. Mutta okei, ei se maha minkään. Kalpa on parempi Jyppiissä nyt, mutta ei sille maha minkään. Nyt hävittiin peli, Kalpa otti voiton sun kotiin. Mutta peli on peliä, nyt ei voi minkään, hävittiin peliä, nyt ei voi minkään, mitä Jypille kävi tässä pelissä, tästä on ihan surkea peli kyllä Jypille varmalta. Mutta tässä on hyvä peli yksi. Jyppi puolustui ja hyökkäi koko ajan, mutta ei silti yyty maaleja, vaan yhden maali. Ai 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 jyppiläiset. Mut Kalpa pelaa aika hyvää sitä peliä pelaa Kalpa oikeesti pelas. Se pelaa niin hyvää peliä Kalpa, että huh. Miten voi olla Kalpa näin hyvää peliä pelaa, mut okei okay, Kalpa pelaa hyvää peliä pelas Kalpa. Joo, mutta mitä Kalpa pelaa, niin Kalpa pelaa lyhytään, mutta herpis 6 päivää vai kaikille tässä. Tehdä auttaa. Ei vittu. Joo, RPSKUS. Mut joo, mitä tässä RPSKUS puhuu teille, vähän Jypiä puhuu teille Jypistä, mut joo. Kalpa pelaa aika hyvää Jyppiä vastaan, mutta okei. Okay. Jotain Jypitä. Jypp pelaa aika surkeita peliä, Jypp pelaa aika surkeita peliä. Nyt Jypillä ei mennyt ihan kohta. Meni ihan kun Kalpaset meni Jypillä, meni ihan Kalpaset, kalpattiin Jypp nyt jaottuna. Mut Jypp ei nyt oiti, Jypp ei vaan nyt saanut rakennettu sitä pelihyökkäytä juuri sitä pelihyökkäytä rakennettu. Mut sai yhden maalin tehtyä. Mut siitä jäi kiinni, että ei voitettu. Mutta se, miten Jyppi pelaa näitä pelejä, on pelannut vähän surkeita pelejä kautta 20 vuoden pelejä, niin ei tänä vuonna, ei ole vaan lähtenyt Jypillä. Hyvin lähtöjä peli käytiin. Ja Jypillä nyt ei kunnon pelejä ollut tässä. Miksi Jyppi pelaa näin surkea peliä? Meni ihan Kalpaseita ja Kalpaa vastaan Kalpaseita tämä peli. Ihan surkea peli, ihan paska peli. Ei mitään järkeä Jypillä, ei yhtään saumaa. Oli samassa maaleja Jyppikin, mutta sitten vaan ei tullut niitä maaleja tullut. Ei vaan tullut niitä maaleja. Ihan persestä. Ihan Kalpa kävi Jyppien Kalpana. Mutta okei, yritti parhaat pelata tätä peliä, hyökkäsi ja puolustu hyvin. Mutta ei. Mutta vähemmän jäähyä meillä. Se on onnen meillä. Pokku on meillä. Meillä on jäähyä. Mutta tämä, että Kalpa kävi Jypille Kalpana. Yritti pelaa kunnolla, mutta ei pelaa kunnolla. Hän halusi pelata kunnolla, mutta nyt ei ollut vaan
asia hokasut suhse. Jyp ei vaan nyt pelannut kunnolla sitä peliä. Mikä tässä mättää Jypi pelissä mättää juuri nyt? Miksi Jyppi pitää pelata surkea? Pelaa nyt tässä pelannut surkea. Ja nyt Jyppi on hävinnyt vähän. Enemmän hävinnyt kuin vähemmän voittu. No, elämä on se, että Jyppi riittää voittaa tänä vuonna. Ehkä voittaa vielä. Mutta sä, että miten Jyppi pelaa tätä pelejä, liigapelejä pelata. Jyppi on ihan oikein on ihan hyvä ollut siellä nyt. Mun nyt on siellä 6. Nyt Jyppi oikein ei voi olla tällä, että ei saa maaleja, ei saa voittoja. Miten tässä saa nyt? Ei, nyt parantaa pelejä vähän parantaa. Jyppi. Pitää parantaa pelejä parantaa, koska keskiviikkoa pelataan peliä. Pitää vastaa, en kerro sitä. Mut keskiviikko on peli. Katsotaan mitä käy Jypille. Mutta Jyppi pelaa näin surkeita peliä nyt pelannut. Ei pelaa hyvitä peliä. Ihan kasaroffi. Ihan kalpat kävi tässä Jypillä. Kalpattiin Jyppi nyt. Tässä niin ei tässä nyt oo oikeesti kuin mattosulmoten. Ei tässä nyt oo pelissä kolkkuukaan. Ne haahuiko missä sattuu jyppipeli ja maailmatti kyllä oli hyvää. mutta ei tämä minkään. Nyt hävittiin peliä ja Kalpa voitti. Mut mitä tässä käy? Ollaan Jypillä kalpatenkin. Ja mitä Jypillä käy? Häviö tuli Jypille, sitten oli häviö Kalvaa vastaan, mutta mitä voi sillä, ei voi elää voi minkään sillä, että Jyppä häviää nyt tämän perin. No, mitä siinä mahtaa, peli on peli ja johtu voittaa, johtu häviää, ei aina voi minkään. Peli on peli ja aina ei voi voittaa, mutta aina ei voi voittaa, mutta johtu voi voittaa. Käyn vähän kalpasäviin Jypillä kalpane. Että tää Jyppi peli on aika surkee peli Jypillä. Aika surkee. Ei ollut kunnon peliä Jypillä nyt tästä. Tällä on yhtään yksi hyvä peli. Mut mikä tässä nyt surkee peli kävisi kalpasen Jypille? Nyt Jyppi ei halua ottaa sen voittoa, mutta Jyppi yrittää parhaan. Pelata tätä pelejä parata, mutta perhana. Hän on minä. Nyt pitää ottaa nyt otteen käsiin ja ottaa niitä maaleja ja voittoa enemmän kuin hän. Voittoa enemmän, häviötä vähemmän. Eikä kalpata Jypille. Tuosta tää peli oli ihan surkea peli Jypillä. Jyppi ei pelaa hyvin, pelannut hyvin. Jyppi pelaa surkeita peliä pelas. Miksi Jyppi pelaa näin surkeita peliä? Jyppi ei pelaa nyt kunnon tää peli pelannut onkaan. Mutta tässä ei liigapelejä on vielä jäljellä. Mä oon nyt pelattu 40 ottelua pelattu. Tässä on vielä jäljellä liigapelejä vielä jäljellä. Me voidaan vielä voittaa ja hävitä tässä liigapelissä. Vielä hävitä ja voittaa. Mutta se, että pitää ottaa vähän tätä juttua ylöspäin ja ottaa voittoa vähän enemmän tappiota. Vähemmän tappioita, enemmän voittoja. Vähemmän tappioita, enemmän voittoa. Tappio on tässä. Tappioita, voittoja. Niin tälleen. Mutta mitä Jyppi pelaa tätä peliä pelaa, niin pelaa ihan surkeita peliä pelaa. Ei yhtään maaleja yhtään, vain yksi maali vaan Jyppi sai. Siitä oli peli itse. Kakaan raffi, peli oli Jypillä, ihan kalpa kävi Jypillä, mutta ei se voi minkään Jyppi hävitää peliin, mutta yritetään parhaan pelata keskiviikkoa pelata parhaimmin. Nähdään taas teille kanssa ja kommentoi oi mulle, mitä olette Jypin mieltä Jypistä. Ja Jypin fanit, kaikki Jypin fanit, kilahtaa Jarkkisi kuulkanava. Ja Jypin valinti, voi kilata arkeisista kolman ja tietää Jypit ja Jypitä tietää. Kilakkaa ja kommentoi. Moi moi!